Hymykoulu, osa 3. Ksylitoli suojaa koko perheen hampaita. Tämä tyttö on Iida. Hymyilepä kameralle. Hyvänen aika. Iidalla on maitohammaskaries. Se tekee tuhojaan yllättävän nopeasti. Maitohampaista kannattaa huolehtia yhtä hyvin kuin pysyvistä hampaista, koska ne perustavat pohjan myöhemmin kasvaville rautahampaille. Pienten lasten vanhemmat voivat saada ihmeitä aikaan ksylitolilla. Odottavan äidin suussa sylki on normaalia happamampaa ja bakteereja on runsain mitoin enemmän. Tulevan äidin hampaat ovat alttiimmat reikiintymiselle kuin aiemmin. Säännöllinen laadukkaiden ksylitolituotteiden käyttö raskauden aikana ja sen jälkeen auttaa pitämään äidin hampaat terveinä ja vähentää jopa 70% lapsen maitohampaiden reikiintymistä. Tulevan äidin ja isän kannattaakin aloittaa ksylitolin nauttiminen viimeistään raskausaikana. Se auttaa pitämään koko perheen hampaat terveinä. Hampaiden reikiintymistä aiheuttava Streptococcus mutans-bakteeri kulkeutuu lapselle yleensä vanhempien suusta, esimerkiksi lapsen lusikkaa tai tuttia nuolaisemalla. Kannattaakin muistaa, että lapsen lusikka on aina oma. Edes vanhemman aterimilla ei kannata pilkkoa lapsen ruokaa. Jos 2-vuotiaalla lapsella ei ole lainkaan kariesbakteeria suussaan, säilyvät hänen hampaansa todennäköisemmin pitkään terveinä. Vaikka äidillä, isällä, sisaruksilla tai isovanhemmilla olisi korkea määrä kariesbakteeria syljessään, säännöllinen ksylitolin nauttiminen estää bakteerin tartunnan lapseen. Tänään siis opimme, että ksylitoli estää kariesbakteerin tarttumista aikuiselta lapselle. Lapsen lähipiiriin kannattaa käyttää säännöllisesti ksylitolituotteita. Nautithan ksylitolia aina syömisen tai juomisen jälkeen, osana muuta hampaiden hoitoa. Sillä tavoin Iidankin hymy pysyy kauniina. Heipä hei!